Otetaan tänne lavalle meidän kanssa Suomen ylivoimaisesti paras laulaja. Hyvät naiset ja herrat, Diandra! Ootko valmis? Mä oon todellakin valmis, oot sä? Onkohan tää meidän viimeinen kerta, kun me tehdään biisi yhdessä? Mä toivon, ettei. Mut haluaisitteko kuulla tän biisin? Ekaa kertaa ikinä. Yhdessä ekaa kertaa ainakin ikinä. Laittakaa kädet näin. Mä näen teidät. Didi, laula niin. Vielä viimeisen kerran mä sua vilkaisen. Voisin sanoakin jotain, mutta vaikenen. Vielä viimeisen kerran sä mua vilkaisen. Jäät odottamaan, näinkö mä sua enää koskaan. Johon kirjoittaa mun viimeistä viestiä, kun pakko sulle ilmoittaa. Mitä sit kun mä en oo enää täällä, mikä on se juttu, mitä pääsis sä tehdään? Pitkä pian ohi, vakaamaan selällä, ase kohti ohimoa. Mieti mihin, ja miten mun tiedin vie. Anna mä mietin vielä, miten mä voitan nää ajatukset pääs. Miten mä poistan nää helvetin tää. V227 selvinnytkää. Ja nyt tää kaikki loppuu, Diandra! Viimeisen kerran mä sua vilkaisen. Voisin sanoakin jotain, mutta vaikenen. Vielä viimeisen kerran sä mua vilkaisen. Jäät odottamaan, näinkö mä sua enää En mä sit lähtenytkään, vaikka mun pää sanoo ihan muuta ja kesken hyppää. Mut se ei oo mä vaan mun pimeä puoli ja tää kuori on särkyvää ku heikko jää. Mä tippu sinne tunne, kipuu mun rinnas, miks meist puolet on henkis, miks puolet kuoluttaa linnas. Muista jäljellä mut vaan ajatus teistä ahistaa. Mä vihaan maailman, miksi jokainen saa pahistaa. Aika kuluu, kunnes jalat alkaa pettää. Mä pistän silmät kiinni taivaan tätä ja tunnen kisarat, kun ne rosuu mun kasvoihin. Joo, virtakaa salaisuuden mun taksoihin. Mitä se, mitä tutkimaan, mitä pelkää. En pysy pyramiidin alla, vaan sentään. Ja ihan sama, miten meni, mun sopitelleni. En pyydä anteeksi, ettei tää laulun vaan itelleni. Ja laittakaa ne kädet ilmaan, come on! viimeisen kerran.